Sillä 6 päivänä Herra teki taivaan ja maan ja meren ja kaikki mitä niissä on. Mitä me voidaan oppia sitten linnuista? No eräs, mitä mua puhuttelee varsin paljon, tämä lintujen suunnistamismekanismit. Klassinen esimerkki oli aikanaan ja on vieläkin, vaikka nyt on ennätyksiä paranneltu, on Amerikan kurmitsan suunnistus Alaskasta Havaijille. Amerikan kurmitsan painaa ilman ylimääräisiä rasvoja, niin se painaa 100 grammaa, kun se sitten on suunnilleen 3-4 viikon aikana kerännyt tätä muuttorasvaa, niin se painaa suunnilleen 170 grammaa. Se ottaa tuossa syyskuussa ottaa suunnan kohti Havaijia ja lähtee lentämään tämän 4000 kilometrin matkan, jonka sitten suorittaa 2,5 vuorokaudessa. Se kuluttaa noin 0,9 grammaa rasvaa per 100 kilometriä. Ja sitten on laskettu, että se polttoaine riittää juuri sopivasti Havaijille, että siellä se voi sitten vielä, ei heti tarvitse saada ruokaa, vaan se voi jonkin verran vielä tulla toimeen sillä rasvavarastolla, mikä sillä on. Toisaalta, jos se muuttaisi pelkästään yksin, niin tämä rasva ei riittäisi koko matkaan, mutta kun ne lentävät parvissa, jossa sitten vaihdetaan johtajan paikkaan, niin se pystyy tällä tavalla säästämään noin 20% energiasta. Jos ajatellaan, kuinka täsmällinen tämä suunnistus on, sen pitää ottaa aivan oikean suunnan kohti Havaijia, koska jos se missaa Havaiji, niin seuraava maa, joka tulee vastaan, on Etelä-Napamanner ja se on hiukan kaukana. Polttoaine on loppunut siihen mennessä. Mitenkä tällainen lintu pystyy tekemään tämmöisen suorituksen? Jos ajatellaan vielä näin geologisesti, jos oletetaan, että nämä iät, mitä geologit esittävät, pitää paikkansa, silloin Havaiji on vain muutamia miljoonia vuosia vanha. No, tätä vastaan voidaan kritisoida, mutta kuitenkin, että mistä syystä, jos ajatellaan, että nämä Amerikan kurmitsat olisi kuitenkin ollut täällä tosi monta miljoonaa vuotta ennen sitä, että mistä heillä on sitten tullut tieto, että tuolla on sitten saariryhmä, jonne mennä pelkästään yrityksen ja erehdyksen kautta. Se ei ole tuonut kyllä tulosta. Eli näyttää siis siltä, että tällä Amerikan kurmitsalla on jonkinnäköinen tämmöinen autopilotti, joka ohjaa heidät oikeaan paikkaan. Jos ajatellaan, että miten tämmöinen 100 gramman painoinen lintu, se täytyy tämän autopilotin, mikä sillä on, niin täytyy olla todella hämmästyttävän pieni ja hyvin toimiva. Että millä ihmeen tavalla tällainen on tullut sitten, miten se on pystynyt saamaan tämän, miten se löytää perille. Se on jotain, mitä ainakin minua kovasti ihmetyttää. Mutta toisaalta nyt nämä tulokset ovat kalvenneet sen rinnalle, että nyt muutamia vuosia sitten selvitettiin alaskalaisten punakuirien muuttoa Uuteen-Seelantiin. Eräs satelliittilähettimellä varustettu punakuiri lensi yhtä mittaa 11 500 kilometriä Alaskasta Uuteen-Seelantiin 9 päivän aikana. Tämä rupeaa olemaan jo suihkukoneellekin melkoinen saavutus. Ajatellaan tällainen lintu, joka painaa semmoinen ehkä 600 grammaa, että miten se pystyy tämmöisen suorituksen tekemään. Ainakin minulle nämä asiat viittaa siihen, että on olemassa joku suunnittelija, joka on keksinyt niin hyviä suuntimalaitteita, että ihmisen suuntimalaitteet eivät niin kuin läheskään pärjää niille. Jo 50-luvulla seurattiin lentokoneista rastaiden muuttoa ja todettiin, että muutaman 100 kilometrin matkalla niin nämä rastat olisivat ehkä pystyneet oikaisemaan semmoisen kilometrin pari, mikä oli silloin huomattavasti paremmin, mitä lentokoneet pystyvät. Näillä linnuilla on jotenkin käsittämätön kyky suunnistaa oikein, päästä perille ja löytää vielä takaisin.